voi tulla kaikille hyvää huomenta. Mä en tiedä pitäisikö huolestua, kun mä näin viime yönä mun avatarista. Mä oon kyllä kattonut sitä ihan pirusti. Ja siis kyllä, mä puhun siitä lastenohjelmasta. Pitäis nostaa ja yrittää edetä tässäkin elämässä taas. No niin, nyt mä oon edennyt sen verran, mä saan kettöittelen niin aamukahvia. Mun pitäis kyllä ihan oikeesti laittaa itteni vähän vauhtia, että mä saisin tänään jotain aikaiseksi. Mun muun muassa pitäis käydä salilla tänään, koska mulla on ollut aika pitkä treenitauko tässä näin. No niin, nyt mä oikeesti ryhdistäydyn ja menen tekemään itselleni aamupalaa. No niin, nyt on aamupala syöty, nyt mä menen tekemään mun totalle jotain, että pääsen lähteä täältä kämpästä uloskin jossain vaiheessa. Mä tässä käppäinen salia kohti, mun olisi tehnyt mieli kyllä lähteä lenkille, mutta koska mulla on toi oikein jalan nilkka ihan pirun kipeä, niin mä en ihan viittinyt. Ja siis se nilkka on tullut kipeäksi skeittaamisesta, joten mun on pakko pitää skeittaamisestakin nyt parin päivän tauko. No niin, nyt on jalkatreenin takana, nyt mä käyn keskustassa kaupassa ja menen kotiin. Kotiin selvitin nyt palkkarinaamaan ja sitten suihkuu. Mua Snapissa ja Instassa tiedättekin, että mä sain eilen tornipostia, eli postia puolustusvoimilta. Sieltä tuli alokaskysely, ja vitsi, mä oon niin so excited, että mä oon ihan silleen, en malta odottaa. Mulla on noitten papereiden kanssa semmonen Houston we have a problem -tilanne, koska mä en tiedä, mitä mä haluan. Nämä ovat ne kohdat, jotka tuottavat mulle päänvaivaa. No okei, joo, taisi vähän liioitella ton ongelman suuruuden kanssa, koska no, kyllä mä ensisijaisesti haluan sotilaskuljettajaksi, koska mä haluan sen C-kortin, koska siitä olisi mulle hyötyä myös tulevaisuudessa. Mutta sitten kakkos- ja kolmas vaihtoehto on semmoinen, mikä tuottaa mulle oikeasti harmeita hiuksia, koska mä en tiedä, mitä mä haluaisin muuta tehdä kuin olla kuski, mutta mä en tiedä, mitä mä laitan noihin. Sitten tää joukkoyksikköjuttu on kaikista suurin what the fuck, koska naiset sijoitetaan pääsääntöisesti esikuntakomppanian, ensimmäiseen viestikomppanian, toiseen viestikomppanian ja ensimmäiseen ilmantorjuntapatteriin. Mutta palveluksen jatkajat sijoitetaan pääsääntöisesti samaan yksikköön, missä palvelus keskeytyi. Ja mä palvelin tykistössä. Ja mä en nyt tiedä, mitä mä haluan täyttää tohon, mutta onneksi ei ole tämän päivän asia. Mutta nyt mä menen tekemään itselleni jotain safkaa, mulla on ihan jäätävä nälkä. Jee, kanatortillaa, tää on niin hyvää! Kanatortillaa on oikeesti ehkä maailman katalin ruoka, oikeesti ihan järkyttävä ähky. Ähky seurasi parin tunnin päikkeri, jonka jälkeen mä pidin armottavan avatar-maratonin. Kauan sitten ja kansaa, eli sovussa keskenään. Mutta kaikki muuttui, kun tuli kansa hyökkäsi. Heidät voisi pysäyttää vain avatar, joka hallitsee. Mä oon tästä nyt lähdössä mun yhden kaverille viettää iltaa, joten tää video oli tässä. Me nähdään seuraavassa videossa siihen asti. Moikka! Mutta sitten kolme... Mutta sitten kolme... Mitä tästä ei oo mitään?